Morjesta, mä Janne BLKV:stä. Tervetuloa Reilinkiin, Karhusaareen, Helsinkiin. Meillä on tässä Lindan kanssa aika makea tämmönen kolmen tason rakennettu omakotitalo isolla tontilla, merellisissä maisemissa, varsinkin olohuoneesta ja keittiöakselta, aika kivat näkymät tuonne merelle. Voitais oikeastaan lähteä surffailemaan tuonne pihan puolelle ensin, koska tuolla sisällä saatte keskenään kulkea ihan rauhassa, mä en tuu häiritsee teitä. Tulkaa katsoa tänne. Täällä on iso nurmipiha. Siinä on aika makea talo ja tsekatkaa tätä maisemaa. Tää on jotain ihan jäätävää. Siellä on vaan niinku merta. Mun mielestä ihan super upea. Tää tontti on tosi kiva ennen kaikkea. Tää on tämmönen oikeesti niinku suojasa metsäinen tontti, jossa on aika mukava viettää kesäpäiviä ja talvipäiviä ja tehdä lumiukkoja lasten kanssa ja whatever you want, man. Täällä on vähän lasittu terassia. Siellä on kans ulkotakka. Tekee asioista aina vähän kivempaa, kun pystyy laittaa elävän tuleen ja nauttii siitä vielä ulkoon. Se on siistiä. Sitten mennään tänne. Täältä löytyy valtavankokoinen ulkovarasto. Ja tulkaas katsoa tänne talon taakse. Tää rupee menee vähän tämmöseksi niinku erävaeltamiseksi tää homma, mutta ei aina tässä häiritä. Tää on kaikki sun. Tää on sun tontti. Kelaa. Sun tontti. Vitsin makee metsänen tontti. Hei muuten, meinattiin ottaa autotalli. Tosta löytyy tommonen ateljetyyppinen varastotila. Sit kun päästään tänne alas, siinä on kahden auton autotalli. Se oli semmonen paketti. Veikkaa, että dikkasit ja potentiaali on ihan valtava. Miettikää sitä yläkerran tilaakin tuo ylhäällä, siis se on ihan oikeesti ihan huikee. Sä pystyy suurentamaan ne ikkunat ja paisemat tänne niin kuin päätyihin. Paranee huomattavasti, koko fiilis siellä paranee ihan älyttömästi. Hei, ei muuta kuin soittaa mulle tai Lindalle. Tervetuloa kattoo. Tästä on tuossa uusi koti.